Joo, teillähän on kalaluulo nyt vähän päivitelty, että digipuolet löytyy, siellä löytyy kaikki nyt. Neitteilyt löytyy siitä. Kaikki värit multa ja sieltä löytyy sitten kaikki nämä naturaalit ja tuolla multa löytyy fourwayt. Ne kulukkoo tuommossa sankossa ja tuolla on sitten loput ja siellä mulla on sitten spintupoja häntiä. Sehän on tuossa pintupoja, niin se on se lukkoleikarilla sitä perästä, niin perään tullaan lukkoleikari ja sillä pystyy niinku hännän sitten aina vaihdella. Niitä mun itse sitto, että helposti ja häntiä on ja siellä mulla on sitten verhonrakennusvehkeitä. Kaikkea on tinselit, karvoja on päivitetty kunnolla, että on ja siinä on kato ihan oma nyt mulla karkkihylly. Sieltä ei spintupeet nimittäin lopu. Siellä on pikkusen on spintupeja, diskoja on siellä ja sieltä löytyy lisää diskoja ja siitä löytyy kansa vähän spintupeja ja muutama spintupeja loppuu siinä ja minä tuosta arvon niin sitten arvon jossa kohdissa pintupeja ja kaikki on siellä langat, sieltä löytyy runkoja, löytyy Artikille runkoja, Liitsille, Minnoville koukkuja, sitten on noita vaijereita, spintupeja, niitä löytyy päivitelty lisse fastening, closing runkoja, lankoja, erilaisia. Sitten tavallisenkin perhosidonta löytyy vaikka minkälaista lankoja, karvoja ja tänne ruvetaan sitten pikkuhiljaa nyt sitten rakentelemaan näitä tavallisiakin perhoja, että se tullaan tosi tällä kaudella vahvasti mukaan, että tuossa on muutamia mitä itse rakentanut nyt. Itse tehnyt, aloitellut noita tavallisia perhoja ja tosiaan se perhokalastus tullaan vahvasti nyt mukaan, että nyt kun minä pomo tosiaan, niin mulla niin se on se Pohjolan perhokalastaja, kun se on se lehti nimeltä, niin se on se entinen päätoimittaja minun pomo. Pomoni. He viepi minut sitten. Mennään sitten erilaiselle koskille, mitä tässä lähellä on, että se kertoo, että tässä on hyviä viallankoskia. Tää kaikkea on, on hyviä taimenpaikkoja ja kirjoilla hyviä, sitten missä on luonnonperäisiä kaloja, on meritaimenta ja kuhijakki on semmoisessa paikassa. Viannankoskessakin on kuhia paljon ja kaikki, että se perhokalastus tullut ja se kyllä potkas minun se perhokalastaminen nyt, että kun saa sen kalan, niin minkä tuntuu, että siinä kun kuvittelee on nyt, että tuossa on ihan tuommoinen kilo on puolentoista lohi, mutta kuvitellaan sitten, kun siinä on joku 4-6 kiloinen, niin mikä meininki sillä tullut olemaan, varsinkin jos on joku luonnonperäinen meritaime 3-4 kiloa, niin ai hyvää päivää sitä taistelua. Että perhokalastusta tullut tällä kaavella ja kunnolla mukaan ja pitää katsoa sitten, että tullutko sitten perholla ihan haukkeekin. Haukkeekin tullut, kun tuo semmonen vapaa hankittua kanssa perhovapa, että haukkeen pystyy, mutta tosiaan kalaluulla on nyt päivitelty uutten kautta, että mulla on nyt oikeastaan kautta varten kaikki vehkeet palaamina, että digipuol on päivitetty, spintupaipuol on päivitetty ja sidontapuoli on päivitetty. Nyt niin, nythän se epässä, kun odotellaan vaan, että tästä pikkuhiljaa rupeaa aakiemmaan ja tosiaan siihen ei mene kuin toukokuun alussa, eli
5., 6., 7. päivä oli Kuopiossa ne erämessut. Sunnuntaina loppu ja maanantai-iltana lähettää sitten Merikarvialle tuos niin Merikarvialle lähettää kalastamaan ja sieltä tullaan tuossa sitten perhokalastusta ja ehkä kuhankalastusta ja tämmöstä, että uusi jakso tullaan siellä heti ja siitä se ruppee aakiemman pikkuhiljaa kaasia näin nikkästi. Mutta tämmöistä pientä rupaattelua ja huomenna varmaan tullaan videota, kun minä tuohon töihin suonnin työkonnoin, niin minä sieltä sitten päivittelen kanssa vähän mitä vapoja on uutta tuossa tullut tavarata liikkeelle, niin katsotaan sieltä ja sieltä tosiaan verkkokaupasta se löytyy, kun mennään vaan sinne Onekerin sivulle ja katsoo uudet tuotteet, osin niin sieltä näkyy sitä mukko, kun sinne päivitetään uusia tuotteita, että jikisettiä ja sun muuta on tullut hyrrää Kelalla, jikisettiä ja kaikkea muuta, että katsotaan niitä sitten. Mutta näihin kuvia tunnelmiin.